Silver laittaa mallivuodelle 2016 Eagle VR:n kokonaan uusiksi. Tämän uuden Eaglen suunnittelussa on ollut tehtaan suunnittelutiimin lisäksi muotoilu- ja design studio aivan. Ja ilmettä onkin saatu uusittua ihan roppakaupalla. Runkoa myöten, kantta myöten, kaikki on mennyt uusiksi. Venetyypiltään tämä Eagle on tyypillinen skandinaavinen bowrideri, eli keulasta sisään kulkeminen on helppoa, ihan yhtä lailla helppoa kulkeminen on perästä sisään. Pulpettien välissä on tyypillinen kaksosainen läpi avautuva ovi, joka antaa pullasta kanssa hyvän suojan matkusta. Tämä uusi Eagle on suunniteltu muunneltavaksi ja monikäyttöiseksi veneeksi, tosin muunneltavuus syntyy jo venettä ostaessa. Siellä puolella valinnanvaraa on yllättävän paljon. Esimerkiksi on keulatilan sivupenkit, veneen saa joko niiden kanssa tai ilman. Lattialle voi, lattia on vakiona lujitemuovia, lisävarusteena sen siihen saa alumiinisen turkkilevysarjan tai tämmöisen irtokangasmattosarjan, mikä tässäkin yksilössä on. Tämän peräsohvan voi valita joko täysleveänä tai kapeampana, jolloin tänne jää kulkutilaa tänne laidoille esimerkiksi kalastusta varten. Lisäksi tähän sohvaan liittyy aika paljon muunneltavuutta, mikä käydään kohta. Uuden Eaglen peräsohvassa on aika paljon uutta ideaa. Ensinnäkin tämä peräsohvan rakenne, se ei ole osa kiinteätä kansimuottia, vaan perustuu tämmöiseen erilliseen laatikkoon, mikä kiinnitetään kanteen. Sieltä alta löytyy tutusti säilytystilaa. Istuinosa jää varsin leveäksi. Selkänoja koostuu kahdesta A-malliin asetetusta levystä. Selkänoja patja on molemmille puolille periaatteessa. Voi olla kummipäin vaan. Täältä A-mallisen selkänojan takaa alta löytyy huomukotelo ja aurinkotaso tästä muodostuu poikkeuksellisen helposti laskemalla tää selkänoja vaan alas. Ja kääntämällä patjat paikalleen meillä on valmiina aurinkotaso, mikä poikkeuksellisesti ei syö ollenkaan tätä sisätilaa, koska se aurinkotaso levittyy tuonne perätasojen päälle. Patjat poistamalla tästä aurinkotasosta voi hyödyntää ihan täällä perässä liikkumiseen tai vaikka harrastukseen, vaikka heittokalastukseen.